Tervetuloa seuraamaan Predator Masters -kilpakalastusohjelmaa. Me ollaan Janin kanssa nyt täällä kisakeskuksessa, eli Manamansalon kultahiekoilla. Meillä oli tarkoitus kalastaa 3 päivää Oulujärveä, mutta kovan tuulen takia me eilen siirrettiin tonne Kivesjärvelle. Kertaaks Jani vielä säännöt? Kaikki tiimit kalastaa 3 kalalajia, 5 kalan yhteismitta ratkaisee. 8 tuntia aikaa kalastaa ja 10 alkaa kisa ja sitä ennen on tunti aikaa tutustua järveen. Joukkueet varmaan aika paljon käyttää sen tunnin luotaamiseen. Mitä sä luulet, riittääkö se? No nyt puhutaan niin isosta järvestä, että ei varmasti riitä niinku ihan hirvittävän isoihin tekoihin, mutta sitten sillä alueella, mistä sä veneen lasket, niin kyllä se aika ison alueen siltä alueelta saat luodattua läpi. Take it up! Yeah, I can't. Fuck! You need to! No, it's gone. Ding ding ding! Moi, Tiimo Okuma täällä ja tervetuloa 3. jaksoon. Se on tää Oulujärvi ihan järkyttävän kokoinen meri, että jos miettii tuon Tärjän selkää, niin tää on vissiin sama kokoinen alue kuin Kehä Kolmosen sisäpuolinen alue. Niin 7 minuuttia ja sitten all in. Joo, ja kala on tuossa rauhassa pohjassa odottaa meitä. Se odottaa siinä. Tänään luu kurkku ja huomenna näytetään kaikille. Eikö se sillä ole? Näin mennään. Siellä Okumalla oli jonkunlainen perusahvenkortti, 3-5 parhaimpana. Sitä lähdetään tietysti tavoittelemaan, että he voitetaan, mutta kyllä me voitaisiin siihen laittaa, että siihen plus 33 senttiin olisi tänään kaikki ahvenet. Niin. Tänään voi olla isot siirtymät vähän hankalia, mutta toivottavasti ei tarvitsisi kauheasti liikkua tänään. Pakko oli valita nyt vaan alue oikeastaan kelin takia. Ei ole vaihtoehtoja. Ei ole vaihtoehtoja tällä hetkellä, tuuli on. Nyt ollaan niinku pienemmällä selällä ja suojaisemmalla rannalla. Niin tässä varmasti on kalastettavissa tää päivä. Kalat alueesta ei silleen oikeastaan ole vielä tietoa eikä tiheyksistä. Penkkoja lähdetään sahaamaan. Muuta kuin, että pikkukuha on ruutu täys. Uudet kujeet, uusi kalalaji, uusi vesistö. Me kalastetaan tänään ahven. Kyllä. Garmin oli ilmeisesti tehnyt päätöksen kalastettavasta lajista jo ennen luotausta. Ahvenella siis mennään ja muiden valinnat kuuluvat seuraavasti. CVC-ahven, Lowrance-ahven, Okuma-kuha, Ruoto-ahven ja Westin hauki. Pääsemme kohta seuraamaan toisen kisapäivän 4 ensimmäistä tuntia Oulunjärvellä. Ennen sitä kerrataan tämänhetkinen tilanne. Tässä vaiheessa kisaa ei voida osoittaa kärjessä olevaa joukkuetta, koska lopulliset pisteet lasketaan vasta viimeisen kisapäivän jälkeen. Voimme kuitenkin spekuloida Ruodon kovaa haukilappua ja CVC:n kiinnitystä jopa 6 lisäpisteeseen. Ahvenen osalta 3 lisäpistettä pitää hallussaan Okuma. All our gear is already wet, but yeah, it's gonna be tough. Yeah, I think so. The perch fishing on this kind of wind is not the nicest, but what to do? We need to choose something, and Thursday it will be for us. And we have some good spots there. They are not sheltered, unfortunately, most of them. But we hope to fill up the paper with them, and then we can maybe go a little bit more sheltered place and start doing live fishing a little bit for maybe find some suspending birds or something, bigger ones. But the wind is an issue and factor today. But Yeah, for sure. Löytyy tommonen oikein pieni ahven, oletettu ahvenmonttu tossa. Nyt tultiin tänne ja mä laitoin tosta tommosen karttatallennuksen tai syvyyskäyrien tallennuksen päälle. Ja nyt kun mä oon ajanut siksakkia, tässä nähdään, että se pieni monttu, mikä piti olla 20 kertaa 20 metriä, niin se onkin kasvanut tällaiseksi 200 metriseksi, voisiko sanoa syvemmäksi kanjoniksi, mutta tommonen niinku pitkulainen monttu. Ei ole monta sekuntia enää. Siitä lähtööpi nyt. Nyt nähdään. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto, Suomen suurin metsästys- ja kalastusliike. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Lisäpalvelu, teemme mitä lupaamme. Kultahiekat, majoitusta Oulunjärven rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Syökö se hauki? No, se tulee jo. Jalo.
On hyvä aloituskala. Tuuli on vähän moinannut eilisestä, mutta edelleen silti tosi kova. On puuskissa varsinkin kova. Ja sen takia me päätettiin, että joukkueet saa valita itse rampit, mistä lähtee, ettei tarvitse ajaa isoin selkeä yli tässä tuulessa. Ja se tietenkin vähän vaikeuttaa meidän hommaa, koska me tarkoitus mennä jututtaa tiimeen, mennä katsoa sitä. Nyt aika paljon ne varmaan hajaantuu ympäri järveä, mitä luulet? Joo, tämähän on yksi Suomen suurimpia järviä. Ja nyt jos tiimit sattuu menemään täysin eri puolelle järviin, niin onhan se meille niinku vaikeuttaa sitä, että mistä me sit mennään tiimejä seuraamaan ja katsomaan. Ei oo mikään jätti. Ei, mut ihan hyvä. Vedän vähän. Ja siinä on hyvä. Näytti paljon isommalta. No, toi kelpaa ihan hyvin aloituskalaksi. Me kastele lautaa. Ai se oli vaan 84. 84. 84 senttiä lapulla. Tää ei saa jäädä kyllä kortille. Mutta... Ei todellakaan. Minuutti kisaa mennyt ja 84 hauki laudalla. Hyvä Westin. Ja sitten siirrytään ison veden äärelle Janin ja Tomin veneeseen. Meillä on ollut näissä Predatoreissa välillä aika huonoa säkääkin niin kuin monesti, että eilen kuha tippu haukipäivänä, silloin siellä Pielisjoilla niin ei saatu haukia ottaa, vaikka oli kuinka paljon. Kuhapäivänä siellä Pyhäjärvellä, niin mä menetin veneen vieressä yhden ison, kun mä yritin flipata sitä veneeseen, kun mä en muista, oliko justin, että sä teit jotain spiikkiä kameralle ja se tuli ihan siitä, mä en kerinyt niin kuin haavia pyytää, niin mä vaan niin kuin nostin ja ollut paljon sellaista tolppa sisään, tolppa ulos menikin. Niin, aina 1-2 päivää onnistuu. Kato muuten toi Sparkin väri. On muuten sitten pikkasen kivan näköinen väri. Ja sitten kun se on vielä, se on periaatteessa, katot aurinkoa, niin se on läpikuultava. Toi on niinku, eikö tossa olisi Saimaa väri? Se voisi olla. Mä voin muutaman varastaa sun. Varasta. Nyt näki. Okumalla Predatori skuupissa. Tomi ajaa, Salvo onkii. On hyvä. On hyvä. Varanturi. Ykkösellä. Yes! No. Siinä on. Eka kala. Hyvä kala. Yli 70. Paina pois. 75. Yes. Siitä vaan. Siitä se lähtee. Vähän oli takkunen alku. Löytyi paljon kuhaa, mutta oli vähän liian syväs. Niin nyt oli hyvä kala. Oli 4-5 metriä. Se oli noussut. Katteli pikku kalaa, niin vähän miettii, mutta kyllä sit näki, että oli tosissaan. Löi! Kiinni, löi. Ja ei mikä. Tähän tän kesän valkoinen 5-tuumainen Rapala Crush City Kickman. Ihan älytön kuhaviehe. Ai. Kuva päivä. Timo Kuma. Sit se lähtee. 7,3 kuha. 4 vielä tollasta, niin ollaan aika hyvin. Ja nyt vapautetaan se kala. Silleen, että pää alaspäin ja pieni yppy. Näin se kala latte. Tulee happea heti kiduksi ja... Sieltä. Siinä voisi olla 30 ja otti tuohon vähän isompaa jikiin tuohon Stingmanin Crush Cityltä. Ja 3-1 siitä. Ihan nättiä aapoo. Rupee lykkimään. Ei muuta kuin näitä lisää. Noita me ruvetaan kohta sitten koittaa. Alkaa kalastusaika ja saadaan vieheet veteen. Tässä on muuten hyvä vinkki nyt sitten kotiin. Vavan tämmönen niin kuin kuntotarkistus, jos vois sanoa. Tuossa me keskusteltiin tuossa ammattikalastajan kanssa ja täällä on semmonen 10 metri sekunnissa tuulee. Veneet oli toisissaan kiinni, yritettiin pitää, mutta huomattiin, että ne pari Vavan kärkeä kumminkin jäi sinne käytännössä vähän veneiden väliin. Ei tiedetä, että missä kunnossa on, niin kokeillaan Vavan kärjet nyt vähän rasittaa, että ei kai ne turpiinsa ottanut. Se ei ole hirveän kivaa huomata kalan kanssa, että se yhtäkkiä katoo. Mutta ostaa sitten uutta vapaa liikkeestä, kokeilee sen aihion toimintaa tai kun kokeilee nyt kuntoa, niin ei missään nimessä oteta sormilla täältä kärjestä kiinni ja taivuteta. Koska tää on täysin luonnoton asento Vavalle, tämmönen niin kuin kulmataivutus yhdestä kohtaa. Vaan vapa rasitetaan ja tehdään se koeveto aina niin, että otetaan siimasta kiinni. Tuolta ja sitten otetaan tuosta kelan
yläpuolelta tai tyvestä kiinni ja sitten kokeillaan tällä tavalla rasittaa. Se vapaa ei ole ottanut tukkiinsa, eli pelkällä säikähdyksellä päästiin tästä. Better fish. Or better than the first one. Sorry? It's at least better than the first one. Or it's hooked in the back. Are you kidding me? Put some good pressure. You don't want to net this one. Not this time, yeah? Joo, tää on nyt vähän härski veto. Kalastetaan täsmänä haukea ja joku sanoi, että tää olisi niinku pelien peli. Niin, nyt me nähdään, että onko siitä mihinkään. Jos hauki löytyy, niin Mama Bullfrogi. jos se kunkin Mama Bullfrogi ottaa, niin on tässä varmaan ihan pointtia. En mä sammakko, mutta tässä on kuitenkin hyvät liike. Aika iso profiili tekee varmaan nämä pyrstöt, mitkä lepattaa aika rennosti. Niin mä luulen, että tässä on seuraava hitti. Jos tällä vielä onnistuisi muutaman kalan saamaan, niin onhan sitä joku heittänyt vissiin jotain hiirenpäitä ja muitakin. Niin miksei nyt sammakkoakin? Tuli. Onko kiinni? Ei oo. Miksei se oo kiinni? Mihin se meni? Tossa se on vieläkin. Tossa. Se kävi niinku ampuu vielä kertaalleen. Siinä on seuraavat sitten. Seuraava. Oliks se vielä jossain? Ota mä katon. Pikkuhaukea, 60 lapulla. Mitä nyt tolle vielä vähän? Se laita sitten 3 metrin päästä täysiä kiinni. Ja jos sieltä tuli pohjasta lähtikö joku ei. Tuolla ei 2, nyt on taas 2 haukea. Kumpi ottaa? Ottakaa niin jompikumpi edes. Aika, mitä? Se toinen tuli vissiin kertoa sille, että mä kävin äsken tökkäsemässä. Sattu nenää. Siinä ne on 2 ihan rinnakkain, kun taistelee sinne. Kaivetaan täältä kikkapakista uutuusrapala. Tuli tähän Crush City-sarjaan toi The Jerk. Eli tämmönen haarapyrstönen TPE-materiaalia oleva haarapyrstö. Tommonen hyvin kalamainen profiili. Varmaan jotain kuoretta tai muuta tässä syövät. Kaivetaan tuolta. Vähän isompi kuula meille. Saa olla ihan tommonen, se on 12 rammaa. Sieltä Janne vetääkin. Aika pientä vaan. Ajattelin, että pistetään toi isompi vaappu, jos se keräisi vähän isompaa, mutta eipä se pieni löyty. Tosta saatiin tommonen nätti paketti siitä rakennettua. Ja voin melkein luvata, että kun tosta jo pelkästään laskis tohon veneen laidalle, niin meillä on ahvena kiinni. Pistetään se tosta ja nuija. Kato, meinasin ruveta nostaa uuteen heittoon. Niin Kyllä. Ja sieltä. Sieltä heti sillä uudella paketilla tommoista nättiä ahventa. Otettiin tänään toi ahvenpäivä tähän, kun ajateltiin Jannen kanssa pitää hauskaa ja mietitään sitä kuhaa sitten myöhemmin, että se voi olla sitten ihan mitä tahansa se kuhahomma, mutta ahven tiedettiin, että se on täällä hienoa, niin lähdettiin sillä ahven edellä ja tässäkin vähän kova keli on, niin ahventa on sen verran rajusti, että näitä kyllä saa ihan reilusti onkia, niin siellä meillä oli pikku täppä. Käy vähän lorkkimassa, ei oikein ota kunnolla, kun osa on sen verran pientä tossa, niin naputtelee vaan. Mutta huomenna sitten mietitään sitä kuhahommaa uusiksi, että
minkäännäköistä niinku ajatusta ei ole tähän kuhahommaan täällä suunnalla, mutta eiköhän me joku kuha jostain kulmalta löydetään. Ja tällä paikalla ilmeisesti on tosi paljon sitä ahventa, kun ruota tuli tähän, ne kaarsi tiettyyn paikkaan ja saman tien rupesi nousee kalaa. Ja näyttää aika pientä kalaa, mutta varmaan seassa sitä isompia vai? On. Ja siis melkein joka heitolla tulee nyt kalaa, mutta niin kuin näkyy, niin se on tämmöistä kukkokalaa koko ajan vähän isompaa. Mutta se on vähän niin kuin myös ongelmakin sitten tietyllä tavalla ahvenen kalastuksessa, kun siellä on ne isot ja pienet on sekaisin. Niin se, että saat sen vieheen sinne isolle, niin se ei ole niin easy juttu, koska ne pienet kerkee hakee, niitä on massana kuitenkin niin paljon enemmän. Pientä liikettä koko ajan annetaan se viehe olla siellä pohjassa ja sitten taas niin sanotusti nypytetään ylöspäin ja siellä iskee kala. Että toi on niinku tosi tehokasta touhua ja hyvin toimivaa. Sieltä tuli tuohon jaamaamotan tommoseen flukemalliseen Sieltä Jannekin vetää. Otti tosta taas veneen alta 14 kuula isolla koukulla, niin vähän karsii pienempää. Niin nätti ahve. Uskoisin, että oi kun tuli piikki käteen. Uskoisin, että ollaan siinä 30 sentin päällä, kyllä. Ja 33 senttiä taas. Hieno ahve. Tän kokoista kalaa tossa on jonkun verran. Koitetaan onkin tämmöset ahvenet tosta korttiin ja lähdetään sitten siirtyy. Ei pitäisi olla suuri ongelma tällä tahdilla. Nyt on kaikki ahvenet yli 30 senttiä. Kalaa on aika runsaasti, että vähän pahaa tekee lähteä tämmöstä paikasta pois, kun joka laskulla ei tarvitse edes heittää, voi vaan pilkkiä tosta veneen laidalta, niin ahven on kiinni. Siellä oli taas. Käy vähän. Tässä karsii hyvin tommonen isompi koukku sitten pienempää ahventa pois. Niin kalan keskikoko parani heti selkeästi tosta. Laitoin tommosen. Tässäkin nyt on 4/0 koukku, että on ihan semmonen raju ankkuri ja tommonen 12 senttinen jiki, niin se on ihan hyvä. Meillä on hyvä taktiikka. Janne heittää tonne sivuun ja hakee kalat mulle tähän alle ja mä pilkin ne tosta kyytiin. Kyllä se Jannekin aika monta on sitä saanut. Ei oo pelkästään houkuttelua toi homma. Hyvin vetää kummatkin kundit. Onko se ideana sit se, että kun vedet kylmenee mennään myöhempään syksyyn, niin sit uitetaan niin entistä hitaammin vielä? No, pääsääntöisesti semmoinen ajatusmaailma on aina ollut, että mitä kylmempää se vesi on, niin se hitaampaa se uittoon. Mutta nedi- ja rapuviehellä niin mä itse käytän ihan vuoden ympäri. Et se on mun mielestä vähän harha käsitys, että sitä voi käyttää vaan kylmällä tai viilellä vedellä. Se, mikä tuossa tekee sitten helpompaa totta kai myöhempää syksyä, on se, että mitä myöhemmäksi mennään, se enemmän se kala parveutuu. Eli se tulee tiiviimpiä ja isompia pakkoja sitä kalaa noihin tietyille matalikkoalueille. No tässä kartat hyvin näkeekin, missä ruoto, eli se on tämmönen 2,5 metrin matalikko. Ja tässä on, ei nyt itse hirveästi syvempää vettä ympäri, sitä kauempana toki on syvää vettä. Mutta onko tää tämmönen tyypillinen kannas? Onko tää tyypillinen ahvenpaikka? On, se on aika tyypillinen. Tuossahan on ihan niin sanotusti täysin matalaa, että siinä on tommonen pieni kaarikkosaari ja sitten sen ympärillä on tommosia kivoja aaltoilevia matalia alueita, mitkä sitoo kalaa hyvin. Se on heti. Aikamoinen tirri, mutta joo, pieno. Mitä kun alamitta on 2,5, niin se ihan ok, se on päälle 30 ensimmäisellä heitolla. Ja motorooli, hei. Motskulla. Motskulla. Hyvä. Se on 33, siinä näkyy. Hop. Tikkanen otti 33 senttisen ensimmäisellä heitolla. Mulle jää. Tää on justiin kun on ahvenparvi alla. Niin, ja tällaisessa kisassa kun pitää haavita, mitata ja muuta, niin siis sen takia mä oon taktisesti lähdetään kauempaan, että se on tuolla. Niin Tikkanen kun on ensimmäinen heittäjä, niin tää saattaa nyt olla niin, että mä en kerkeä edes niinku nousta ylös tästä ennen kuin... No joo, siellä oli jo seuraava. Oi! Eikä pysy? Pysy.
Täys. No niin, tosiaan tässä kakkospäivän eli meillä ahvenpäivän aloitusta. Ollaan tämmöisellä aika laajalla, matalalla kivikkoalueella ja alkuun lähdetään vähän sillä lailla, että yritetään löytää kalaa ja muuta, niin tommosia vieheitä, mitkä on aika nopeasti kalastaa, eli Big Hula esimerkiksi. Saadaan pidettyä aika hyvin vauhtia ja hyvä etsiä kalaa. Andreas heittää astrovaippia, pientä bladea, sama juttu, sillä pystyy nopeasti. Sitten jos löydetään kalaa, mutta se vaan käy vaikka vähän tökkimässä vieheeseen tai ei muuten suostu ottaan tai muuta, niin sitten vaihdetaan vaan vähän tyyliä. Voidaan laittaa esimerkiksi sitten näitä nedejä. Tässä on meidän Bigster Kekko, ihan älyttömän hyvä nedi, kelluvaa materiaalia. Sitä sitten vähän hitaammin siellä pohjassa, jos ne ahvenet on laiskalla päällä ja huonolla otilla. Et yritetään vaan löytää ensin kala. Tää on laaja järvi ja laaja alue ja kaikkea muuta, niin löytää kala ensin noilla, millä vähän nopeammin pystyy, niin sanottuja churching bait englanniksi. Ja niin sit, jos löydetään, mutta ei meinaa ottaa, niin sitten vähän vaihdellaan ja yritetään näillä löytää. Paikki? The pike shaked also not that good. It's not net good. I'm here with That the is first cast. first cast boom. Is it the first cast boom? Yeah, it's a first cast without a boom maybe. Thank you. I was under it all the time. To be sure. I don't know if it's a 25 or either. But it took really good. Oh, 27. Oh, it's not nice. I let him go. Ampu parveen. Joo, se ampuu. Aika iso lautta. Siellä on joku. Kuinka syvällä se on? 7. Mennään oikeastaan mun kumiin. Se on jo parves vielä. No sun kumitkin oli sinänsä. Se on sun pohjassa. Aha. No niin, vittu. Oliko se kissa? Oli. Se on uudestaan kissa. Aika kevyesti nousi hauki. Onks 60? En mä tiedä. Onko? On. Nätti. On Peli hieno. auki, hei. 61 senttiä. Ei mitään haju, minkä kokoinen se on. Ei se mikään jätti oo. Ei oo. On se nyt ehkä päivä iso. Siinä jättää se. No se on 88 tai 89. Mä en tiedä on se 88. Joo, hyvä. No niin. Ja heti hauen perään Westin saa skuuppiin kuhan. Predaattorit viihtyvät lähekkäin, vaikka eri lajia ovatkin. Leolla on harjaantunut luotaimen lukutaito ja hän osaa jopa määrittää elektroniikan avulla lajin ja koon. Nyt Westin tavoittelee 3 pistettä kisan suurimmalla kuhalla, joka on tällä hetkellä CVC:n 85 senttiä. Saatko se taivasankkuun päälle? Riittääkö? No siinä ja tässä. Katot. Vittu tulee luo. Hyvä. Miten luja se löi? Vittu tulee luja. Ihan sairasta hommia. Vene kääntyi vielä sillä että oli toi keuli. Komeeta. Vähän lyhyen mallinen se on. Tommonen Otrakka. Ei riitä mihin. 79. No ei se riitä. Ei sitä tarvitse sen enempää. Joo, eli meillä on me ollaan nyt tänään käytetty tätä settiä tässä täsmäkalastuksessa. Kuhan täsmäkalastuksessa tää on Okuman Guide Select Vertical Cast.
Ja painoluokkaa 20-70 grammaa. Tää on sellainen, että tää tyviosa on yksiosainen ja sitten lähtee kahvasta irti. Tosi tunnokas ja tartuttaa tosi hyvin isommankin kalan. Hei! Ja Tomi. Joo. Nyt pitää taas heittää, pahoittelut. Jatketaan tää kohta. Tulee. Kiinni. Sori. On iso. Tosi iso. On tosi. Jäätävä. Solvu! Mikä down! Wow! Yes! Iso hauki. 115 voi olla nyt top kala. Nyt on hyvä kala. Vitsi. Ei oo. Vitsi, mikä pää! Mikä pää? On iso kala. On iso kala. On yli 110 senttiä varmasti. Nyt katsotaan, nyt mitataan. Otetaan rauhassa taas. Tuli aika nopeasti. Ei kerennyt oikein potkia, saatiin se suoraan ykkösellä sisään. Nyt on iso kala. Vitsi kun mä näin scoutissa, mikä toi on oikein. No. Pidä. Tuli niin nopeasti ylös, että aika on vielä virtaa kalas. Tomi kiinni. 125. Okei. 125! Yes. Wow. No niin, nyt mennään sinne. Kuma 125 senttinen hauki. 125. Uusi pituusenkka mulle. Mahtava juttu. Todella hieno kala. Kiitos Salvo. Ajo hienosti. Ja yksi heitto. Ei enempää tarvita. Rapala Soft Olio Mustache Rig. Sille tuli. Tollanen. Tämä pitää olla veneessä. Tämä pitää olla veneessä. Saatiin just raportti, että nyt on tullut aivan uskomaton kala. Koko Masters-historian pisin hauki. Kyllä. Eli ihan käsittämätön. 125 senttiä. Kyllä. Painoa me ei tiedetä, mutta varmaan siinä 13-14 kilon luokkaa oleva kala. Ihan huikea kala. Upea kala. Se riippuu aika paljon, että kuinka läski se kala on, mutta kyllähän tuon kokoinen kala voi painaa yli 15 kiloakin. Voi painaa, voi. Ja silloin varsinkin, kun se on ollut tankkauksella, niin ne on tosi iso kokoisia. Mutta oli se niin tai näin, niin pitkä kala ja pituuttahan me varsinkin seurataan. Just näin. Ja ilmeisesti se tuli näillä niinku Rapala-uutuuksilla. Joo. Rapalahan on silleen tehnyt muutoksen tähän niin kuin viehemaailmaansa, että ensimmäistä kertaa sieltä on tullut pehmyt vieheet, eli puhutaan softivieheistä. Ja tässä on ensi kauden 2 varmasti niin kuin yksi suosituinta Rapalan viehettä, eli sieltä löytyy soft otus ja olio. Ja olio on siitä mielessä, että siellä on tuplasirppipyrstöt, eli jos tämä ei lähde hitaalla uitolla liikkeelle, niin ei lähde mikään. Mutta tämä yhtä lailla otus, niin todella voimakas battletail-pyrstö, eli tekee hienoa uitnia. Ja siinä raportissa oli mainita, että se oli nimenomaan tullut tällä Fire Tiger-oliolla. Kyllä. Mutta sitten se oli rigattu Mustache-rigillä. Mikäs se on? Eli se on vastaavanlainen pää, kun puhutaan miuraspäästä. Eli puktailipää, missä on korkkinen runko ja se tekee ison silhuetin tuohon vieheen eteen. Se kasvattaa entisestään vieheen pituutta, mutta ennen kaikkea pysäytyksessä niin se ikään kuin aukeaa se puktail karva siinä ja sitten taas vedossa se supistuu tuon viehen päälle. Se tekee tosi näyttävän siitä viehestä. Tuntuu, että kivessä on kiinni ja saatiin kala tosi nopeasti haavi, että se ei oikeastaan edes tajunnut, että se oli kiinni ja ykkösellä sisään. Ja kun me nähtiin, oli vähän hässäkkää kyllä. Vähän hässäkkää, ei ihan vielä tajuttu. Mä arvelin, että 115-120 senttiä. Olikin 125 senttiä. Mulle uusi pituusenkka. Kiitos Salvo. Kova. Ja jatketaan nyt kuhan onkimista. Toki jos tulee 130 senttinen, niin ehkä me heitetään, mutta jatketaan nyt se kuha. Keskitytään kuhiin nyt, mutta ei. Muistakaa. Tää on ollut ykköstykki. Täällä on asiakkaat tänä vuonna saanut niin paljon kalaa. Ollaan rikottu ihan muutama näitä. Joo. Yes. Onnittelut! Kaikkien aikojen suurin hauki Masters-kisoissa. Tätä suoritusta on muiden joukkueiden lähes mahdoton lyödä. Okumalla on vahva kiinnitys 3 lisäpisteeseen.
Ei. Nyt sulla oli toi ilme, sinne menee meidän viimeinen järkki. Sitä huuli pieleenkin. Olisiko mä ottaa sen haukisetille kuitenkin? Tossahan se olisi. Banaani ei onnas. Voin luvata, että ampuu. Veikkaan, että menee noin 5 sekuntia, kun viehe putoo veteen, että on hauki kiinni. Mä en saa 5 sekunnissa edes haavia kanssa. Tässä tuulessa. Ruoto tavoittelee sinnikkäästi 3 pistettä suurimmasta hauesta. Heillä ei ole vielä tietoa Okuman jättikalasta. Heitin ohi. Hei. Vähän toi tuuli otti tähän karvaan. No, ottaa vähän tähän haaviinkin voin kyllä. On kiva keli. Ei riitä. Ei riitä. Otanko mä sen haavilla? Ei tarvitse. Ei ollut iso. Nätti hauki, mutta ei auta. Oli tossa ihan pinnassa pikkukalaparven alla kytiksellä ja saman tien kun osui miuras eteen, niin siihen se laakas kiinni. We keep the net here. Oh yeah. That's good. Goody. Yeah, I have fish on my rod also. We don't need to count under 30s anymore. After we bring up the rest over 30 also, and then we don't need to care about it. 32. Seger is casting the regular piglet 8.5, and I'm doing the big hula all the time because somehow big hula, it picks up little bit bigger fish. Now it's just like they are 28, 29, but directly with big hula 31 and 32. So use this bait, it's picking up the bigger fish. It's hooked one time from the outside and one time from the inside. That was a good bite though. That's a little bit better, yeah. That's gonna be 30. Yeah, that's gonna be 30 wrong. Do quick measurement on this one. They're beautiful here. Look at the perch. Wealthy. Biting like hell. We gotta keep on casting. They are really on fire at the moment. Okay, now we finally find the school and they are really biting. Every cast we catching something. They are between, let's say, 28 and 34 now. Hopefully there is some big ones. We need to maybe change a little bit gear to skip the smaller ones and fish only for the bigger ones. But we fill up the paper here and we see what happens. Tuo on samanlainen kuin äsken. Mistä sä niitä nyvit? Tosta veneen alta ne tulee nää pienet koko ajan. Pistit sen raavuun? Pisti. Ja tommoseen liukurigiin. Texas Carolina tyyli riippuen onko toi liukupaino vai kiinteä paino, mutta kutakuinkin samalla tyylillä ja tommonen rapu kiinni. Pitkällä perukkeella mä haluan, että se leijuu siellä oikein hitaasti. Nää ei todellakaan oo hirveän hyvällä lyönnillä, niin tuntuu toimivan. Tuntuu toimivan ainakin osittain. Okuma etsii kuhia 50 kilometrin päässä Garminista, Paltamon perukoilla. Jättihauki on hyvä bonus, mutta kuhakortti pitäisi saada täyteen.
Tulee. Hyvä potti. Ok. Yes. 4. kala kortille. 70 senttiä plus. Yes, hyvä salvo. Kiva. 4. kala. 4. kala. Yksi vielä. Kiinni. Ei irti! Kuha aika huonosti ottaa uudestaan, mutta joskus ollaan saatu. Hauki on helpompi saada lyömään uudestaan, mutta kuha voi olla kyllä haastava. Mutta kokeillaan siinä se. Se oli niin vähän aikaa kiinni, niin on meillä ehkä vielä mahdollisuus. Nyt se pelästyy. Tule. Takaisin. Lyö. Kiinni. Ok. On hyvä kala. Yes! Saatiin lyömään. Otti uudestaan. Siinä on kortti täys. Yes! Mutta niin kuin näette, niin aika hirveä keli täällä on täsmäkalasta. Tosi vaikea. Vaikea pidä venettä, vaikea heittää. Se on vaattopaa siis. Kortti täys. Kortti täynnä. Kyllä. Pieni hyppy. Siellä se lähtee. Mä pistän nedin nyt vähäksi aikaa vaihtoon. Ajatus oli, että se poimisi vähän isompia, mutta nyt mennään sitten vähän vielä ripeämmällä ja mennään Astrovipeen. Täällä on meillä paljon hienoja värejä. On sekä luomuväriä että on sitten kaikennäköistä ärtsyä. Mä kokeilen ensin tossa ihan tollasella. Voi olla, että ahven on jopa paras, koska Andreas äsken kun sai kalan, niin se sylkäsi aika ison ahven, eli ne syö noita pienempiä ahvia, ne isommat. Kokeillaan ensin vähän tuommoisella muikkuvärillä ja katsotaan, mitä rupeaa tapahtumaan. No. Yeah, Astrovipe, but not making it bigger. Yeah, but it feels quite good though. I don't know what the fucking bait you need to put on that you skip the small ones. Have you count how many we have catch? No. All together? If this should be competition that most of the fish, I think we quite strong at the moment. Quite strong at the moment, yeah. Näki. Se ei tajunnut mitään. Se on iso. Se on iso. Ei tajunnut mitään. Yes! 80 senttiä. Onko siinä kisan suurin kuha? Ja Okuma kuittaa kiinnityksen 3 pisteeseen. Ai. Kyllä se vaan paranee. Ja meidän pitäisi saada se 90 senttinen, niin, tai se 86 vissiin, koska top-kala oli ainakin eilisen päivän jälkeen 85 senttiä, niin totta kai me halutaan se. Eri värillä se tuli parantaa. Nyt, eri värillä. Joo, kyllä täällä tunnetaan se väri. Kickman 5-tuumainen. Täällä on tänään tullut eri väri, Sexy Shad. Kova peli. Samalla värillä tuli ennen se isompi ahven. Joo. Niin, eilen saatiin isompi ahven. Niin, tällä samalla värillä. Rapala Crash City Kickman toimittaa. Tossa on möykkyä. 10 tossa Venäjän perässä. Taas sama homma. Voi vaan. Nyt jos on nappi, niin vääntää vapaa kyllä siihen. On nappi, hyvä. Hyvä jännä. Pääsit 40 kerhoon. Tosta noin vaan. Ei. Se on 40 ahve. Oh yeah. Ota tuplahaa. Ei oo kyllä niin iso. No mut voi se sieltä.
Se on hyvä. Vähän miakkailua siihen. Ui, suokin. No, kato. Heiluu venekin täällä. Sun on sieltä irti. Kiristä vähän siinä. Noniin. Ottaa sen pienemmän, se ei riitä meille. Ei se riitä. Käyttää sen nopeus. 3-4 nätti, mutta ei riitä. Jannen kyllä riittää. Se riittää. On komia. Se riittää. Se on hyvä lippu. Taas saa Nediä kaivaa syvältä. Tästä ne tykkää kyllä tänään. Siitä ei pääse mihinkään. Sitten katsotaan mitä me saadaan mittaa siitä. 40. Ruot on saanut nyt aika komeita ahvenia tuolla vedellä. Ne on käyttänyt just näitä Nedia-rapuvieheitä ja nämä on ilmeisesti ollut semmosia, mitkä on niinku viime vuonna jo vähän oli tulossa ja nyt nämä on tullut isolla rytinällä markkinoille. Joo, ja Nedia-rapuviehet tulee sieltä Amerikasta passikalastuksen kautta, mutta ne on rantautunut viime vuosina enemmän ja enemmän nyt Eurooppaan ja nyt viimeisen parin vuoden aikana niin rajusti Suomeen. Puhutaan esimerkiksi Rapalan Ned-vieheistä, niin puhutaan Nedia-rapuvieheistä ja nyt esimerkiksi tässä näin, niin meillä on Yamamoton uudet Nedi-viehet, mitkä on yhdysvaltalaisia vieheitä. Eli vastaavalla tavalla kuin Rapalan Crushity-vieheet, niin nämä on myös suolattuja. Nämä ei ole TPE-materiaalia, eli nämä on ihan normaalia. Nämä ei niin sanotusti mene hajalle toisten vastaavien jikien kanssa. Ja se, mikä näissä yhtenäistä on näissä kaikissa net-tyyppisissä vieheissä, niin näissä on ensisijaisen tärkeää antaa sitä rauhallista uintia sille viehelle. Okay. Osaatko kertoa yleisölle, mistä nimi Ned tulee, koska se on musta aika erikoinen nimi? Se tulee Ned-kehdestä, eli amerikkalaisesta virtuoosista, kalastusvirtuoosista, vähän niin kuin amerikkalaisesta vikavormasesta. Okay. Eli se on omalainen virtuoosi tässä meidän Ned-skenessä ja paljon kehittänyt ja suunnitellut ja filosofioinut koko ajatuksen Ned-vieheistä, millä tavalla pystytään kalastamaan mahdollisimman rauhallisesti, tarkasti, hitaasti, yksityiskohtaisesti. Mä voisin kohta näyttää mun oman tavan siitä kalastustyylistä. Sä oot ilmeisesti sisäistänyt tämän filosofian. No mä en ehkä filosofiaa täysin sisäistänyt, mä oon sisäistänyt Ned-vieheillä kalastamiseen erittäin hyvin. Nyt kun me kalastaa Ned-vieheillä ja ravuilla totta kai, niin on tosi tärkeää, että siinä upotusvaiheessa niin me annetaan sille vieheelle jo liikettä. Eli mä käytän tosi paljon vapaa siinä itse uittamisessa. Se vajoo sinne koko aika ja silti mä väristelen sitä. Eli se periaatteessa se Nedi-viehe siellä koko aika pomppii. Sitten sen jälkeen kun se menee sinne pohjaan, eikä me nähdään, että toi siima niin sanotusti löystyy, että me tiedetään, että se on siellä pohjassa, niin me tehdään rauhallisia nostoja, jolloin se pystyssä oleva Nedi hyppii hyvin pieniä liikkeitä eteenpäin. Ihan puhtaasti raahataan sitä viehettä, otetaan aina löysät pois ja päästetään taas se tippuu sinne pohjaan. Ja tehdään taas vavalla hyvin kevyitä nostoja. Eli tässä nedikalastuksessa ja rapukalastuksessa niin se valtti on oikeastaan se, että meillä ei ole hirveä kiire mihinkään. Ja Westinillähän tulee tämmöinen Ned-sarja, eli niillä on ihan vapa Ned-kalastukseen. Sitten on erilaisia Ned-vieheitä, offset-koukkuja, erilaisia painovirityksiä. Ja se on selkeästi, että nyt on Ned-buumi käynnissä. Tulee. King! Sitten on jo iso. On iso. On iso, toi on iso. On paino, on iso. Tosi iso kala. Tosi iso kala. Ei! Ei! Nyt ollaan saatu ensimmäinen etappi Oulujärvellä päätökseen ja on ryhmäpuheluaika. Tosi mielenkiintoista nähdä nyt, että minkälaisia tunteita herättää koko Masters-historian suuri hauki, eli 125 senttinen aivan upea kala. Westini hauki ja onginta ja 415 yhteistuloskortilla.
Team Lawrence on yrittänyt etsiä haukia tämän päivän ja on löytänyt niitä yhteensä 157 senttiä. Team Okuma ongitaa kuhaa lapul 362. Sitten semmonen juttu, kun saatiin bonus aukee. 125 senttisen. 125. Komia. Nyt on komiaa. Onnittelut. Nice spike. Ihan jäätävä hauki. On se kyllä. Ihan järkyttävä. Team CBC onkin ahventa ja kortilla 171. Ei ahvenella saa niin nopeasti kurottu umpeen. Team Ruoto onkin ahventa ja yhteistuloksena 190. Team Garmin onkin ahventa ja kortilla on 158. Oulunjärven ensimmäisen etapin osalta tulostaulu kertoo seuraavaa. Ruoto 190 senttimetriä ahventa. CVC 171 senttimetriä ahventa. Garmin 158 senttimetriä ahventa. Okuma 362 senttimetriä kuhaa. Westin 415 senttiä haukea ja Lowrance 157 senttiä haukea. Okuman järjetön pötkäle tuo joukkueelle kiinnityksen suurimpaan haukeen. 125 senttiä. Onnittelut vielä kerran. Suurin kuha 85 senttiä on edelleen CVC:llä ja suurin ahven 40 senttiä Ruodolla. Jos sä itse innostuit kilpakalastuksesta, niin just nythän on käynnissä Pilkkiliiga, eli käy katsoa kalastusliigat.fi, sieltä löytyy kauden rennoimmat kalastuskilpailut. Oli vähän hauki pojalla. Mutta mä vähän ajattelinkin, että kyllä Oulujärvestä joku vetää sen ison. Joo. Ison ainakin yhden ja voi olla, että sieltä tulee vieläkin isoja haukia lisää, mutta on kyllä komea hauki. On kyllä. Sinänsä harmi, että ei ollut niitä haukipäivä, mutta toi on kyllä rajoissa, niillä on joku haukipaikka tollain. Ne saa 3 pistettä isoimmasta hausta, koska kukaan ei tule saamaan yli 125 senttistä haukea. Ja sitten jos ne voittais vielä haukipäivä. Mutta oli nää aika raju kuhalappu. Oli. 362, niin 5 kuhaa, niin se on yli 70 senttiä keskimäärin. Hieno, siellä on kyllä hyvä kuhapaikka löytyy. Saatiin sellainen bonushauki. Kun 125, joo, morjes. Sitten saatiin semmonen bonushauki. Niin. Ollaan vähän rikki, just irtosi iso kuha. Yli 90 senttinen helposti. Ois ollut top kuha, mut ei mahda mitään. Ollaan toipumassa. Yritetään tässä tauon aikana keräillä itteemme. Mut voi olla tyytyväisiä tähän mennessä tässä jaksossa, mitä on saatu kasaan kyllä. En mä tiedä, vähän orpo olo Isolla järvellä tavallaan. Ei oikein haisu, että missä on kalaa. Ja vaikka hyvänäköistä aluetta tääkin. Tässä on kaislikkoa ja vähän monttua ja tällaista vähän syrjäisempää aluetta tai suojaisempaa aluetta, mutta syöttiä on paljon, pikkukuhaa on pohjassa ja 1 hauki löydetty pohjassa makaamassa. Ei yhtään vällärikalaa. Niin, vaikeeks vetää. Siellä! Pidä siinä, mä katon sen toisen se oli ihan vieressä.